Rasmus Suli aloittaa vahvalla whipillä. Toisesta otetaan suora, mutta toi tail whip, eli siis katkaistaan toi pillari itsemmiten ohjausta. Kova perustemppu, mikä on pakko asata. Niko Ihander, sen ekana voltti ja sen jälkeen 360 yhdellä kädellä ja se jätettiin se käsikulle niin kuin tosi pitkässä aikaa irti. Aaro Visola ja flippi ja tail whip. Tuli miettinen ja no-hander ja toisesta erittäin tyylikäs. Atterissa ja todella korkea takaperin voltti heti ja Superman Seed Trap. Siinä tosiaan otetaan kiinni tosta satulasta, että pillarit on eteenpäin liitellään Supermanina. Vai että, mistä Sony tyylittelee kyllä todella hienosti ja siinä hidas Barskin. Ensimmäinen Barski tähän kisaan. Se on sitä koetetaan takapirin tangosta ja tanko pyörähtää 360. Olli Salo, joka ajaa todella korkealle heti alkuun. Tyylikkää on muuttunut kärsivänä. Molemmat jalat pois siitä pyörän taas, ottaa tuonne sivulle. Ville Jurvelinilta Tomokan ja Tire Trap. Ja niin kuin huomaatte, niin Villellä ei pyörässä myöskään jarruja, eli Ville jarruttaa painamalla jalat takarenkaan taakse. Toivotaan siitä niin kivasti sitten. Kainalaisen Markus, Markku Tatsa ja Teelvitti. Ja ajatukatte hyvä yleisö jotain sellaista, mitä te ette tekis työ- tai koulumatkaa, niin laittakaa kättämään tänään. Se on todella sääli, jos niinku... Ja Miika Pantsi. Antirissa alkaa pistää maailmanluokan juttuja siinä ilman käsiä. Oho. Kertoo se, että hän lähti Lämsästä tänne päin viime viikolla. Sorry. Ja Matiakselta tosi paljon tänne kollektiivisesti. Marko lähettää terveisiä kaikille. Niko Ja missä sanotaan jotain iso kaakki. Ja teidän sijaan.
Mistä tuli
siitä Sitra ja sitten kuoraa! Sitten jättäjiltä Rasmus Tomi. Nyt otetaan ehtona Jarman päälle. Ja Saaraminen eteenpäin. Sitra Pielaksen mies tekee Pyrkkään kolmosen kapealla. Pitää kittoon. Sitä Markus Kainalainen on ensimmäisenä vahvissa. Thank you.
palloa vasemmalla. Eli toi on niin... Aloitetaan jakaa palkintoja. Ensimmäiseksi best whip, eli paras linkku. Se on se, kun lännetään pyörä ihan sivuttain ja sitten palataan takaisin suoraan. Parhaan whipin on valinnut paikallinen pyörä, eli legendat Viso Valinen Ladeo Athleticsilta ja Jukka Keinonen suoraan Mönkijän selästä. Parhaan whipin palkinnon vie tänään helsinkiläinen Niko Ihander. Onko Niko aina nostautu tänne näin? Meillä on sulle palkinto. Nää tekee sen, mihin mä en pysty, että menee tänne ylös. Kaiken muun mä pystyn suorittamaan, mutta toi on liian kohdalla. Tän päivän best trick. Eli paras temppu. Ei varmaan jää kellekään epäselväksi. Se veti viimeisen päälle. Opposite cash roll. Eli väärän puolen, vähän niinku vasemman käden 360 black backlift. Antti Rissanen! Ihan siis käsittämätön suoritus. Ei pysty, ei vaan pysty. Sitten paras porukka finaaleista. Sanon neljännenkin, kolme piti alunperin sanoa, mutta sanon neljännenkin, koska neljänneksi tuli Niko Ihander! Neljä tuomaria siis valitsi kahden hypyn yhteenlasketun tuloksen perusteella. Eli molemmat hynnät piti naulata, että saa ne pisteet. Tän päivän kolmas. Aaro Visala! Mitä? Ei sua jätetä kylmäksi, tiedätkö sä lahes ikinä? Päivän kakkonen. Hän asuu Lahdessa. Hän on käsittääkseni syntynyt Porvoossa. Riku Mertala! Eki oli ihan fiiliksi siinä, että se on pääsee palkintopallolle. Eki, ota kuva tästä. Mä en ala ota ihan sama. Meillä on kuvaaja. Neljän tuomarin ratkaisemana yhden pisteen erolla kakkoseksi tulee sen Riku. Huomatkaa pettymys. Hän on BMX-pyörällä ajava, signature BMX:ää edustava Mattias Aura! Matias nettoaa tästä Monster Energy Stensalaan ulkomaan reissu, pääsee ajamaan vähän maailmalle. Näköjään toi kahden jalan olemina Matiakseen vähän haasteellista. Ihan käsittämättömän kova porukka. Siellä on paras viek Niko Ihander, best trick Antti Rissanen, kolmas Aaro Visala, toinen Riku Mertala ja tämän talon voittaja 2016 Big Air. Mattias Aura! Kiitos hyvä lahtalaisyleisö, te olette ihan huikeeta porukkaa. Mä muuta heti tänne takaisin, kun vaan pystyn. Ei tässä mitään järkeä. Nähdään hengen jatkoilla. Me mennään ainakin varmaan tämän yhden kerran tukiin kuuntelemaan DJ Mark Kakkosen pettämättömät pystyvaihdot. Olitte hyvä yleisö. Nähdään ensi vuonna. Kiitos kaikille ja kiitos yhteistyökumppaneille.